ajatellaan se sellaista tilannetta, että meillä on maapallo avaruudessa, hienosti täällä näin. Ja tuolla on pohjoisnapa ja täällä etelänapa, tuossa kulkee päivän tasaa. Ja tuolla pohjoisnavalla kököttää se olen mun vanha ystäväni K. Kähmyläinen. K. Kähmyläinen on tämmönen juippi, suunnilleen tämän näköinen, silloin tuolla matkalaukku mukana. Siellä se seisoo siellä lähellä pohjoisnapaa. Mikä tähti on suoraan tuolla K. Kähmyläisen pään yläpuolella? Pohja tähti. Oivan oikein. Ja se todellakin kököttää avaruudessa tällä hetkellä hyvin tarkkaan maapallon akselin suunnassa. Se on siis tuolla taivaan navassa eli zeniitissä, kun ollaan tuolla pohjoisnavalla. Nouskas kaikki seisoo. Ja leikitään nyt, että ollaan jokainen meistä tällainen K. Kähmyläinen tuolla pohjoisnavalla. Osoittakaa sormella suoraan tuonne taivaan rantaan johonkin suuntaan. Ihan minne vaan. Kunhan ette kameraa heilauta mihinkään. Ja sen jälkeen niin osoittakaa sinne kuvitteelliseen pohjan tähteen. Kuinka monta astetta tekee, on se kulman suuruus, minkä teidän käsi heilattaa? Mikä on se leveyspiiri, jolla te seisotte? Niin. Siellä navalla nimittäin. Napeita. Sanokaa vaan, Lassi. Ei, me mävi. No sano. Mikä on napojen leveyspiiri asteissa? 8. 0. 90. Se on se sama 90. Näin on näppylä. Päivän tasaajahan on 0 astetta ja täältä päivän tasaajalta on 90 astetta matkaa tuonne navalle. Ja näin siellä ollaan. Olisi hädä, sillä oli vaativa homma. Teiltä mahdollisesti jäi havaitsematta tämä pieni tämmönen hauska yksityiskohta. Voitte istua muuten. Että näillä kahdella kysymyksellä, jotka äsken esitin, niin oli nyt tällainen ikään kuin tietty yhteys, että kun se käsi teki liikettä taivaanrannasta sinne pohjan tähteen 90 astetta, niin kas kummaa K. Kähmyläisen leveyspiiri on 90 astetta. No se on tuolla ihan sikakaukana. Mä kerran kävin ihan kalvotussilla piirtämässä pohjan tähden tonne aivan kattoon, että se tosiaan oli tuolla niin kuin ton akseliraja. Mä hain tikkaan. Ja nyt teidän täytyy vaan kuvitella, että tuo katossa on se Pasi Vilppaan piirtämä pohjan tähti, mutta kun täällä tehdään näitä remontteja, niin kaikki mun hienot niin kuin vanhat leijerini täältä katoaa. Hirveitä murhenäytelmiä, mutta jos sieltä pohjan tähdestä lähtee valon säde ja se saapuukin tänne päivän tasaajalle, niin se tulee tänne nippa-nappa maapalloa hipoen. Ja aivan tuolla päivän tasaajalla, jos olisi hirveän kirkas ilmakehä, niin se voisi ehkä nähdä tuolla taivaan rannassa. Osoittakaa taas sormella tuonne taivaan rantaan. Osoittakaa sitten, ollaan siellä päivän tasaajalla, osoitetaan sormella nyt siihen pohjan tähteen. Ja montako astetta se käsi teki liikettä siellä päivän tasaajalla? Ei yhtään. Aivan oikein. Ja mikä on se leveyspiiri, jolla siellä ollaan siellä päivän tasaajalla? Se on 0 astetta. No, jos ajattelemme, että mennään pikkasenkin päivän tasaajan eteläpuolelle, niin sinne se pohjan tähti ei näy, koska tämä maapallon kuperus tulee siihen väliin. Mutta juuri päivän tasaajalle tuonne valonsäde vielä ylttää. No ajatellaanpa sellaista tilannetta, että mä pidän tuonne nyt sen K. Kähmyläisen vielä tuonne päivän tasalle. Tuolla se seisoo. Että Kähmyläinen on täällä vaikka tuolla kohdalla sellaisella leveyspiirillä, jossa leveyspiirin asteluku on 37,4. Ja hän osoittaa ensin sormella taivaanrantaa ja sen jälkeen pohjan tähteen. Montako astetta tekee hänen kätensä liikettä? No Kaari, 37,4 astetta. Ja tää onkin nyt tämmönen äärimmäisen kätevä suudistuksen työkalu, tämä pohjan tähti. Että seuraavan kerran kun lähdette viitteelle, soitatte yöllä varhain aamuyöstä kotiin, että minä täällä moi,
Olen vähän eksyksissä, mutta ei hätää, olen leveyspiirillä. En vaan tiedä, olenko Tyynellä Valtamerellä vai Pohjois-Atlantilla, mutta leveyspiiri on hienosti hanskassa. Näin se menee. Ja jo muinaiset viikingit niin bailasivat tällä menetelmällä, että ne eksyili tuolla pitkin Pohjois-Eurooppaa. Kävi jopa Mustalamerellä saakka. Aina ne tiesi, millä leveyspiirillä ne hortoivat. Käytätkö tuota usein? Mä käytän tätä aivan alvariista. No jos ajatellaan sellaista tilannetta, että K. Kähmyläinen tällaisena kamerafriikkinä niin kuin minä, niin pystyttää ton jalustansa tonne noin ja asettaa jalustan päähän kameran niin, että se suuntaa optiikan suoraan tonne kohti taivaan napaa. Nyt on talviyö niin, että siellä ei ollenkaan ole niin kuin pienintäkään valon kajua täällä pohjoisnavalla. Ja hän avaa kamerasta sulkimen ja antaa sen valottua vaikka esimerkiksi 20 minuuttia. Minkälainen kuvio sinne tuota piirtyy tuonne kameran muistiin? Tähdet rundaa ympyrää. Mikä siellä on kuva-alan keskellä? Joo. Siellä on siis yksi valopiste tuolla ja sen ympärillä sitten niin huitelee näitä valojuovia. Eli jokainen tähti piirtää valaistua viivaa niin pitkän matkan kuin mitä se ehtii 20 minuutissa se siis maapallo pyöriä. Tunnin kuluessa maapallo pyörähtää 15 astetta. Se on helppo päätellä siitä, että 360 jaettuna 24 eli vuorokaudella, niin tästä tulee 15. Eli 15 astetta tunnissa on tämä pyörähdysmatka. Ja jos te esimerkiksi harrastatte vaikka maiseman valokuvausta, niin toi on ihan hyvä tietää, että sellainen sivuvastainen valo saa esimerkiksi puitten lehdet näyttää hienolta. Se tulee sieltä vähän niiden lehtien läpi. Ja varsinkin jos on ollut vielä pikkasen sadetta, että lehdet oikein kiiltää, niin sellainen hieno maisema syntyy sivuvastaisesti. Ja voi olla, että sitten joskus esimerkiksi aamulla joku maisema on aivan plösönössä, siinä on niin kuin pienintäkään sellaista särmää ja hienostuneisuutta. Mutta sitten voi päätellä, että onhan 15 astetta tunnissa, nyt tulee aurinko tuolta, sitten kun se tulee tuolta, niin jahan tähän menee nyt suunnilleen 7 tuntia, tulepa sitten uudelleen. Maisema on ihan eri näköinen. No tässähän käy niin, että mitä ulompana ollaan tässä kuva-alassa, niin esimerkiksi sen tunnin aikana tähti ehtii piirtää aina pitemmän valojuovan, että tänne tämmönen 15 asteen kulma, niin siitä vaikka sitten näkee, että minkä mittaisia juovia on. Mutta tämä on aika hurmaavan näköinen tämmönen ja näitä pystyy itse kukanenkin niin tekemään. Mäkin Ipanana yhden kaverin kanssa, niin me tehtiin tämmösiä kuvia. Niitä saa täällä Suomessakin, kun suuntaa sen tuonne pohjantähteen sen kameran. Ja nyt kun ollaan Etelä-Suomessa, niin se on suurin piirtein 60 astetta tuolta horisontista. Se löytyy se pohjantähti, Otavan tähtikuvion perusteella sen sieltä nappaa. No jos ajatellaan nyt sitä, että tämä Kähmyläinen pystyttää kameransa tänne päivän tasaajalle. Tossa on kamerajalusta, taas siellä on kamera, tuolla on optiikka. Ja on jälleen tuollainen päivän tasaajan synkkä ja syksyinen yö, aivan pimeetä. Ja hän antaa siellä tänne valottuvat tämän kameran valokennon. Vaikka nyt sitten 15 minuuttia. Minkäs näköistä kuvaa siellä sitten syntyy? Minkäs muotoisia, sielläkin tulee valojuovia, minkäs muotoisia ne on? No, leikitäänpä niin, että tässä on tuo kameran valokenno. Te jokainen olette nyt sellaisia tähtisilmiä, jotka tuikitte avaruudessa. Minä olen K. Kähmyläinen tuolla maapallon päivän tasaajalla. Ja nythän päivän tasaaja liikkuu tälleen teihin nähden. Eli minkäs muotoisia viivoja nyt tulee? Suoria viivoja, niin on. Ja taas niiden viivojen pituus riippuu siitä, että kuinka pitkään se nyt sitten on valottumassa se filmi. Mutta ne on kaikki suoria ja nyt jokainen viiva on yhtä pitkä. Riippumatta siitä, missä kohtaa kuvaruutua ollaan.
Jos täällä taas keskileveyksillä, vaikka täällä 37.4 leveyspiirillä tehdään taas toi sama temppu, että optiikka suoraan kohti taivaan napaa, eli zeniittiä, ja annetaan taas valottua omaa aikansa, niin minkälaisia viivoja tuolla mahtaa? No Kaari. Tulee. Et jos täällä toisessa ääripäässä ne on ympyröitä ja toisessa ääripäässä suoria viivoja, niin voi ajatella, että niiden välissä se on jotain ympyrän ja viivan välintä. Eli ne on kaadevia juovia, jotka täällä sitten liikkuu. Ja mitä ulompana tuossa ollaan taas siellä kuva-alassa, niin sitä pitempi se juova on, koska toi on nyt vaan tällainen ikään kuin pieni osa tätä pohjoisnavalta näkyvää taivaan kantta. Teillä on varmaan ollut jossain ala-asteella niin jonkinlainen muistisääntö noista kuun vaiheista. Tiedätte, että kuu ystävämme avaruudessa niin näyttää eri aikoina aina vähän erilaiselta. On olemassa niitä sirppimäisiä kuun vaiheita ja sitten on täysikuu. Ja sitten on sellainen tilanne, että kuuta ei näe ollenkaan. Sitä tilannetta, jossa kuu alkaa suureta, että se on sirppi, joka alkaa suureta, niin kutsutaan kasvavaksi kuuksi. Mistä sen tietää, minkä muotoinen sirppi on kasvava kuu? Siis on olemassa nämä kaksi vaihtoehtoa, että se aukeaa tonne päin tai se aukeaa tänne päin. Niin kumpi se on se kasvava kuu? Ja millä perusteella? Toimiiko se kamera siellä? Tää välkkyy tää kuva. Kuva välkkyy. Tai toi. Nyt tuli parkki. Ei, nyt ei välkkyy. Siitä. Joo, se varmaan hakee sinun toi. Vakaaja. Kuvan vakaaja. Se voi olla tuossa vähän tärisee se pöytä, niin se hakee sitä. Mä voisin tuossa pikkasen vaikka irrottaa sitä tuosta toisesta pöydästä, niin ei niin paljon tärinä. Tää häihänen heiluu koko ajan. Häihänen heiluu. Niin, hei, sanokaas nyt, kumpi näistä sirpeistä on kasvava kuu, että se on ensi yönä vähän leveämpi sirppi. Riippuu, mitä tuonne kasvaa. No se riippuu kyllä siitäkin. Jos ajatellaan täällä meillä päin. Meillä päin. Niin. Joo, se pyörii vastapäivään maapallon ympäri. Tää voisitte siitä sen muuten. Siis pohjoisnavan yläpuolella katsotaan. No se on oikeasti kuka toi vasemman puolin mainen. Ja sen voisi siitä muistaa, että toi pilkun, tuo kasvava kuu on pilkun muotoinen. Ja pilkku taas on ruotsiksi komma, 1,5. Ja nythän tää komma on myöskin sitten tätä tulemista. Eli toi on tuleva kasvava kuu, kommande moone, på svenska alltså. Siinä on hienosti tuollainen kasvava kuu. Mä hiukan raivoan tänne taululle tilaa ja kurkataan tätä asiaa hieman. Täällä se nyt on se kuu täällä avaruudessa tossa noin. Ja niin kuin totesimme, niin se on nyt tämmönen kommande kuu, eli kasvava kuu, pilkun muotoinen. Mä yritän hienosti sen piirtää, että se nyt sieltä näkyisi. Kuivuisi nyt toi taulu, niin sit se olisi upea. Taas tämmönen taidehistorian helmi. Näkyykö se kuva-alaan? Joo. Hienoa. Ja totesimme äsken, että jaha, se todellakin niin näyttää pilkun muotoiselta toi kuu. Ja tuolla on tuo Kähmyläinen sitä pällistelemässä vaikka Helsingin Etelä-Satamassa. No, jos ajatellaan sitä tilannetta, että toi Kähmyläinen meneekin tuonne Etelänavalle ja kurkkaa sieltä sitä samaa kommande kuuta samalla hetkellä, niin mitenkäs tää meidän muistisääntö tässä nyt sitten oikein toimiikaan? Aivan oikein. Etelänavalta katsottuna, niin tää muistisääntö menettää merkityksensä. Siellä se onkin niin, että tää kommande moon niin onkin nyt sitten pienenevä kuu. Ja juuri se toisinpäin aukeava kuu on sitten se, mikä kasvaa. Nouskas kaikki taas seisomaan. Ja nyt katsotaan tätä kommandemoonia, kasvavaa kuuta täällä näin. Ja ottakaa vaikka siitä olkapäästä kiinni, jonka suuntaan noi sarvet osoittaa.
Niin kaikki ottaa vasemmasta olkapäästä kiinni. Malta omasta oikeasta. Niin siis tämä on se puoli, johon tämä osoittaa nämä kuun sarvet. No sitten kääntykää selin tänne minuun päin. Kääntäkää selkä tänne päin. Sitten levittäkää jalat sellaiseen lievään haara-asentoon. Ja sitten kurkottaa sieltä jalkojen välistä tänne taululle. Ja ottakaa sitten kiinni siitä olkapäästä, johon se aukeaa. Ja nyt huomaatte, että kas kummaa se olkapäähän vaihtuu. Eli kaikkea hölmöistä saa oppilaat tekemään, kun on tätä riittävän uskottava. Mutta näinhän se on, että kun sieltä katsoo sieltä pää alaspäin tuolta maapallon toiselta puolelta, niin se muistisääntö todella ei enää toimikaan. Meille se toimii ihan hienosti täällä pohjoisen napa-alueen lähellä. No, nythän tämä maapallo pyörähtää sitten kerran vuorokaudessa aina akselinsa ympäri, ihan hirvetä rundia. Ja se yöpuoli nyt tässä meidän hienossa kaaviossa niin on tuolla ton kuun puolella. Aurinko nimittäin paistelee täältä näin. Ja se valaisee maapallosta tämän puolen. Täällä on päivä ja tuolla on varjo eli yö. Ja nyt toi kuu myöskin, niin sit siitä on valaistu tosiaan tämä puoli. Ja jos ajatellaan nyt sitä, että kähmyläinen meneekin kuukaas tänne päivän tasaajan seudulle ja kurkkaa täältä sitä kuuta, niin miltä se kasvava kuu mahtaa näyttää tuolla? Minulla opetan. Kyllä, Emma tuossa niin Eleet kertovat ilmeet puhuvat sarjassa totesi juuri, että se näyttää tuollaiselta nauravalta se kuu siellä. Se näyttää siellä kyllä nauravalta, mutta itse asiassa se ihan sama kuu saman vuorokauden kuluessa näyttää sitten myöskin tuollaiselta vähemmän nauravalta. Tilanne on nimittäin sellainen, että toi kasvava kuu niin tulee K-kähmyläiselle näkyviin tuolta taivaanrannan takaa, kun toi maapallo tuossa pyörii. Tämä on nyt sillä tavalla vähän hankala, kun tämä taulu sattuu olemaan teidän ja minun niin kuin tolla puolella. Mä joudun olemaan tässä, mutta leikitään, että tämä olisi toi maapallo ja kuu on tuolla. Ja kähmyläinen täällä maapallon pinnalla köpöttää täällä päivän tasaajalla. Ja nyt täällä on päivä, mutta sitten se alkaa tulla tuonne yöpuolelle se kähmy. Niin silloin kun se on tällä puolella maapallo täällä Leenan tai ton Kirsin luokan puolella, niin toi alkaa toi kuu nousta horisontin takaa. Ja ehkä pystytte nyt jotenkin kuvittelemaan sen tilanteen, että se tulee sieltä näkyviin toi pyöreä sivu edellä. Päivän tasaajan seudulla kasvava kuu, niin se nousee sieltä tällä tavalla. Sieltä näkyy toi pyöreä sivu ja sit se on tällainen. No, nyt kun tämä yö tästä sitten etenee, tietysti se voi näkyä siellä myös päivänlaisen puoleen, mutta yö etenee, niin se kuu nousee tuonne taivaan laelle. Ja sitten kun yö etenee kohti aamua, niin lopulta se kuu humpsahtaa tuonne taas horisontin taakse. Ja se humpsahtaa sinne horisontin taaksekin toi pyöreä sivu edellä. Niin se nousee tuolta taivaan napaan ja sitten kun se häviää, niin se menee edelleen sitten pyöreä sivu edellä. Eli se on tämmöinen hyvän tuulinen kuu silloin, kun se poistuu. Sen, että se käyttäytyy näin, voisi muistaa siitä, että se on kasvava kuu, sillä on ikään kuin elämä edessä. Ja se menee tällain virtaviivaisesti pyöreä sivu edellä, että hihii, jihuu, elämä edessä, mä etenen tällä. No tästä varmaan voitte päätelläkin sen, että sitten se vähenevä kuu, pienenevä kuu, niin eteläisessä tai tuolla päivän tasaajalla nousee tällain sarve pystyssä niin kuin itse piru tuolta horisontin takaa. Ja sitten se menee tällä tavalla piikit pystyssä vähän niin kuin jarrutellen. Ja sitten taas loppuyöstä, kun se häipyy horisontin taakse, niin sinnekin se menee tällä, että mä en halua, mä jarrutan näillä piikeillä. Ja se mitä siitä sitten viimeisenä näkyy on toi pyöreä sivu. Ja tällain nämä niin kuin samanlaiset asiat niin eri puolilta maapalloa katsottuna, niin alkaakin näyttää ihan uudenlaisilta.
Mahtuuko tämä siihen kuva-alalle, tämä kyseinen esitys? No tuossa joitakin tämmöisiä niin kuin arkipäivän tähtitieteen tai tämmöisiä lähiavaruuteen liittyviä ilmiöitä. Mitähän mä tuosta nyt vielä oikein lohkaisisin? No tota, mistä sinä nyt sitten johtuu nämä kuun vaiheet? Mä tässä itse asiassa niin kuin teidän, tai sanotaan, että on K. Kähmyläisen näkökulmasta, niin selitin tämän kuun vaiheet vähän väärin. Nimittäin tämä kasvava puolikuu on, näkyy K. Kähmyläiselle silloin, kun tuo kuu on radallaan tuolla naapurin luokassa. Eli tota, mäpä koitan piirtää tähän. Tuolla pisteessä radallaan, niin tästä kuusta on valossa tämä oikea puoli, ja silloin se on se kasvava kuu. K. Kähmyläinen katselee ikään kuin tästä luokan seinän läpi tuonne naapurin luokkaan siellä olevaa kuuta. Ja kun aurinko on täällä oikeassa laidassa, täältä paistelee aurinko, niin valaistupuoli on nimenomaan toi oikea. Se on pilkunmuotoinen kasvava kuu. Ja nyt radallaan se etenee sitten pohjoisena vai yläpuolta katsottuna vastapäivään. Ja kun se tulee tuonne maapallon toiselle puolelle, niin se on täysin myötävalossa tälle K. Kähmyläiselle. Ja silloin K. Kähmyläinen näkee sen radan tässä pisteessä täytenä kuuna. Mutta jos te katsotte nyt sieltä niin kuin aurinkokunnan sivulta tätä kuuta, niin teillähän se täälläkin näyttää ihan samalta tietenkin kuin tuolla. Mutta mä piirrän tänne sen nyt näkyviin sellaisena kuin K. Kähmyläinen sen näkee. Eli täällä se kuu on maapallosta katsottuna myötävalossa. Se olisi täällä täysikuu. No seuraavassa vaiheessa niin kuu lähtee täältä vispaamaan maapallon ympäri. Ja tulee nyt radallaan sitten tähän niin kuin meidän luokan puolelle, tohon noin. Ja silloin, kun K. Kähmyläinen katsoo tätä kuuta, niin se näkeekin valaistuna sen kuun vasemman puolelta. Eli tuo kuu tuossa, niin kun siihen tulee valo täältä, eli tämä puoli on valossa, niin K. Kähmyläisen mielestä se on nimenomaan hänen vasen olkapää, joka on valaistu. Ja nyt se on siis sellainen pilkun vastakohta se kuu. Sirppi näkyy Kähmylle. Eli jos tähän piirtäisi sen, mitä Kähmyläinen näkee, niin sitten se olisi toi puoli Kähmyläisen näkökulmasta, joka olisi valossa. No sitten se jatkaa radallaan ja tulee tälle puolelle. Pannaan täältä tuollainen kapeneva nuoli, että se tulee tänne. Ja nyt tässä kohdassa se kuu on sitten maan ja kuun välissä. Ja tässä tilanteessa sitä kuuta ei sitten maapallolta katsottuna pysty näkemään. Se on niin tiukassa vastavalossa. Tässä käy samanlainen ilmiö kuin mitä mulle käy tuossa Hakunilanmäellä, niin tota maaliskuussa aina kun mä lähden ajaa Hakunilanmäen läpi tuonne kaupunkiin, niin 3:00 iltapäivällä. On aurinko niin matalalla, kauhean vastavalo, että mä sitä huristelen, niin kuuluu vaan sitä ropinaa ja lentää kävelykeppejä ja käsilaukkuja ja hattuja, kun mummot ropisee tuulilasia vasten. Ihmeellistä. Ja mä en näe enkä huomaa mitään, kuuluu kyllä se ropina. Eli tommonen voimakas vastavalo, niin siitähän ei läpi näe. Ja niin käy tälle kuullekin, että täällä sitä ei näe. Silloin se on toi, mikä se, miksi sitä nyt sanotaan? Uusikuu, niin. Se pitäisi tää oikeastaan panna katkoviivana. Ja sitten se uusi kuu pikkuhiljaa alkaa näkyä sirppinä. Taas tuo. Siitä ne kuun vaiheet johtuu. Tuleeko tästä mieleen jotakin kysymistä? Okay. Tässä on sellainen hauska asia, että toi kuun ratataso maan ympäri on vinossa maan päivän tasaajaan nähden. Ja siitä sitten seuraa se, että toisinaan kuu näkyy niin kuin aika lähellä taivaanrantaa, että se ei nouse yön aikana kovinkaan korkealle.
Mutta sitten taas kun se maan päiväntasaajan vinous ja kuun radan vinous siihen nähden, kun ne niinku loksahtaa tiettyä asentoon, niin sitten kuu on hyvinkin korkealla tuolla taivaan kannella. Että se todella kuun, maan päiväntasaajan vinous kuun ratatasoon nähden aiheuttaa sitten sen. Muistaakseni se liikkuu, tai no, parempi, että mä valehtelen nyt mitään. Tässä varhaisessa keski-iässä on se hieno piirre, kuulkaa, että enää ei muista edes sitä, että mitä muistaa. Kun tuutte tähän ikään, niin voitte sitten, sitä alkaa sellaan pikkuhiljaa hautautua, vajota sellaiseen olemisen pehmeyteen, kun ei enää edes kunnolla tiedä, mitä muistaa. Se on jo sellainen muistamisen niin kuin, tuone, tai miksikä sitä sanoksi. Siirtyy kohti tuon puoleista. Kaikki tämmöinen älyllinen toiminta rupeaa hämättyä siinä määrin jopa. Mutta kuitenkin niin aika iso heiluntaa siellä kuun radalla esiintyy. No nyt voisitko suunnata kameraa tänne päin. Tässä vähän täältä siipaloin tilaa tänne taululle. Ja me suoritamme tässä nyt pienen yhteenvedon. Ensimmäinen asia oli, käännä vaikka tänne päin jo sitä. Eka asia oli hei se pohjan tähden korkeus, eikö se ollut näin? Siitä tarvittiin lähteä liikkeelle. Pohjan tähti. Laitetaan tuon pohjan tähden korkeus, niin A tuolla P-navalla. B Vän-tasaajalla. Ja C taisi olla sitten siellä jossain keskileveyksellä. Tämä on nyt paikan määritykseen liittyvää toimintaa sitten tämä. Sen jälkeen tarvittiin katsoa ne kameran ottamat kuvat. Laitanpa tähän näin. Ja täällä oli taas A P-navalla, B P-väntasaajalla ja C on taas keskileveyksellä. Tämmöiset asiat käytiin hienosti tuossa läpi. Sen jälkeen päädyttiin sitten näihin kuun vaiheisiin. Miltä näyttää? Oli tässä tämä toimeksianto kaksoispiste A. Lähellä P-napaa. Sitten B, lähellä E-napaa. Ja sitten C oli taas tuolla Vän-tasaajan seudulla. Se, että se on siellä päiväntasaajalla tämmöinen veneen näköinen hymyilevä tai sitten niinku surumielinen, niin näkyy tuossa punaisen puolikuun lipussa. Sehän on islamilaisessa maailmassa punaisen ristin sisarjärjestö. Ja siinä lipussa se on silloin varsin vinossa. Mitä lähemmäs päiväntasaajaa menee, niin sitä enemmän se on se kuu sitten vinossa. Pohjois-navalla ja etelänavalla päivän tasaajalla on siinä ihan hyvin oli toijunut. Ja sitten neljäntenä asiana oli se, että mistä hiivatista ne kuunvaiheet oikein johtuu. Ai, mistä kuunvaiheet johtuvat? Ja nyt hyvät kuulijat, arvoisat juhlavieraat, olisi teidän vuoronne puhuen ja piirrellen, niin tehdä tästä aiheesta nyt semmoset riittävät muistiinpanot viikkoon, että tää homma niinku palautuu mieleen. Tehkää nämä kaikki neljä kohtaa sinne kaavakuvina. Vähän sinne jotain pientä selitystä, että no tämän takia tää nyt tällain menee. Ja myös te sitten siellä kotikatsomoissa, niin, tai sinäkin siellä kotisohvalla tai laiturin päässä, missä nyt istutkaan, niin kokeilepa sama temppu.